ei olla. Okei, voitko laittaa valot päälle? Oi, ihan näköisiä. No niin, kato, eikö tuo ottaisi. No niin, tervetuloa tänne Oskariina Kaalaan vuoden 2013 sellaiseen, jossa tällä kertaa mukana on jotain panosta nimittäin. Tänä vuonna yleisö on saanut päättää meidän ryhmästämme parhaat elokuvien tekijät ja parhaat elokuvat, mitä me olemme tehneet. Ja lisäksi meillä on myös enemmän kuin 3 elokuvaa, joista valita. Ja en tämän enempää puhu sen pitemmittä puheitta. Ensimmäisen kategorian tulee jakamaan Tiia. Itse asiassa minä. Eikö Paula? No niin, selvä. Tule miten Paula. Miten sä kuvailla mua, kun mä en ole aika hauskaa. Meillä on todella monta helmeä elokuvaa. Me ollaan niin hauskoja luonnosta. Niin. Ja 10 vitsi. Meillä on ehdottaina. Joo. Ai pitää muutella vielä. Joo. Eli hauskimman elokuvan ehdokkaat meillä nyt ovat Halloween, Asemalaisten joulutarina ja Mörkö ykkönen. Ja voittajaksi on selviytynyt. Halloween. Niin tosiaan, niin kuin tässä on jo mainittu edellisessä kategoriassa, niin me ollaan luonnostaan kaikki todella hauskoja ja hymyileväisiä ja vitsikkäitä ja ei ole asemanlasta. Ei ole asemanlasta tai koomikkoa vitseihin eikä karvoihin katsominen ja tosiaan juu. Niin nyt kun kaikille on varmaan ainakin käynyt selväksi, että miksi mä oon jakamassa tätä palkintoa ja ottamassa tätä vastaan. Niin meidän vuoden koomikko ehdokkaat. Paula Freeman. Iisa Mäkipaaso. Veera Koskela. Voittaja on. Iisa Mäkipaaso. Mä haluan kiittää mun kaikkia läheisiä ja etenkin tää ihanaa ryhmää, joka aina inspiroi mua kertomaan näitä mun ihan loistavaa hyviä vitsejä. Oikeastaan tämän mun hauskuuden salaisuus on se, että mä oon aina ollut niin ruma, että mun on ollut pakko olla hauska, että mä oon ystäviä. Mä oon todella otettu tästä ja kiitos vanhemmilleni ja kiitos mun opettajille ja kiitos kaikille, ketkä kestää niitä vähän niinku suutareita, niitä huonompia vitsejä, mitkä ei välttämättä niin naurata. Kiitos. No niin, sitten on illassa on jälleen aika katsoa pieni videon pätkä, nimittäin mehän olemme täällä juhlistamassa meidän elokuviamme. Ja on totta kai luonnollista aloittaa sitä kaikkein ensimmäisestä, josta meidän näyttelijämme ovat nyt kertoneet omia muistojaan ja mielipiteitä. Se näemme täältä, Leena Valo, kiitos. Mörkö-elokuva lähti liikkeelle siitä, että me haluttiin kokeilla vaan jotakin semmoista uutta elokuvan tekoa. Muista siitä, mistä se idea niin tuli. Tai siis Elmo oli joskus selittänyt, että se meni junassa ja sitten siellä oli, että
onpa kuuma, mikä tässä nyt viidentässä, että se on mörkö. Tehkin just joku möröistä elokuva ja sit se oli tajunnut, että tekee itse, kukaan mua ei ymmärrä. Mörön tekeminen, niin se oli aika jännää, koska en ollut ikinä tehnyt mitään tommoista. No siis mörköelokuvahan tekeminen oli ihan älyttömän hauskaa. Ja tuli myös tämmöstä ihan niinku kokemusta käytännössä, että millaista se on se näytteleminen ja kuvaaminen, niin kun oltu ole siinä kamera edessä ihan oikeesti. Mörköelokuvan tekeminen oli tosi semmoista, että siihen ei oikein niinku päässyt kiinni, että nyt niinku oikeasti tehdään jotakin leffa. Että se tuli siinä ajan kanssa sitten, että tästä oikeasti tulee joku kokonaisuus. Vaikka se alussa oli vähän semmoista kökkää, vähän semmoista tekkimää, kun me tehtiin sitä vaan kerran viikossa, niin loppujen lopuksi ne kotoutui semmoinen aika semmoinen hirveän tiivis tunnelma. Sitten me ei loppujen lopuksi uskallettu sen leffan kuvasta loppupuolella olla tyyliin. Kukaan ei uskaltanut yksin siellä koulussa, varsinkaan pimiällä. Kaikilla tuli aina hirveä kiire pois. Koska mörköelokuva oli kuvattu, se tavallaan jännä, että se oli mennyt niin kauhean kauan. Niin sitä ei niin kuin mennyt silleen uskoa, että se on tavallaan niin kuin loppunut ja... No mörkö. Niin... No meidän ensimmäinen elokuva, niin... Se oli ensimmäinen. No aluksi sehän se mörkölokuva tuntui, että se on oikeasti ihan ylitse pääsemättömän mahtavaa meidän niin kuin ekaksi elokuvaksi. Mutta sitten kun sitä katsoi muutaman kerran, että tuntui, että olisi voinut naara itsensä tärviölle, että loppujen lopuksi se oli aika karmaisevaa käsialaa sinänsä meiltä, kun me oltiin niin aloittelevia näyttelijöitä. Mun mielestä mörkö on niin kuin elokuvana. Se on niinku... Se on hyvä, mutta se on semmoinen, että sitä näkee, että se on meidän ensimmäinen elokuva ja tavallaan siksi se just onkin niin ihana ja semmoinen kiva, mutta tavallaan se hävettää kumminkin. Vaikka se ei olekaan mikään elokuvallisesti kauhean puhdas tai mahtava, niin siinä kuitenkin meidän se kädenjälki näkyy ja se on ennen kaikkea tosi hellyttävää. Siinä on niin kuin paljon kaikkia muistoja liittyy siihen ja se jotenkin, se kertoo enemmän meistä itsestä kuin mitä se on niinku elokuvana. Se mörköelokuva on mulle jotenkin semmonen tosi kotoinen ja semmonen niistä kaikista semmonen tavallaan tuttuin tässä semmonen ja koska se on se mistä niinku ihmiset meidät vieläkin silleen tunnistaa. Niinku esim. Aina kävelee tuolla jossakin joskus ihan tavallista saattaa olla kylää kävellä, niin sit siellä on jotain pikkumuksia näin. Se saattaa niinku, kun sä menet ohi, niin on sellainen ja sitten joskus vasta monenkymmenen metrin jälkeen ne huutaa perään jotakin mörkö tai jotakin tuommoista sinisulosta. No niin, ja on taas se aika vuodesta, kun täytyy jakaa myös pelottavimman elokuvan palkintoja. Meillähän on näitä pelottavia elokuvia muutama jo tehty. Ja ehdokkaita ovat Mörkö, Mörkö 2 ja Jäärouva. Ja tämän kategorian voittaja on... Mörkö. Joo. No niin. Mitähän juonnat nyt? Teikö se on mun? Niin näkyy. Voi vittu. Mitä mä katsoin, että miten tässä on samat ehdokkaat, samaa voittaja kaikki. Vittu Herman, nyt tiiä syö ne sipsit ja meen juontamaan. Ja seuraavana vuorossa on parhaan draama-esiintyjän palkinto. Mitä meidän elämämme olisi ilman pientä draamaa? Ilman surua ja iloa ja niitä pieniä hetkiä, jotka tekevät elämästä elämisen arvoisen. Ja ehdokkaina parhaiksi draama-esiintyjiksi ovat... Iisa Mäkipaaso. Tuuli Kankaala ja Veera Koskela. Ja parhaimman draama-esiintyjän palkinto menee...
Mä en vaan tiedä, mitä mä voisin edes sanoa. Niin koskaan mä voin. Tää vai... Tuntuu vaan niinku mun... Jotenkin mun koko ura ja elämä ja... Mä tein niin kovasti töitä ja... Se jotenkin... Se kaikki vaan kiteytyy tähän ja... Mä vaan haluan kiittää tätä kaikkea. No niin, sitten on taas videon pätkän aika. Seuraavaksi Mörkö-elokuvan jälkeen me tehtiin Mörkö 2, joka omalla tavallaan jakaa hiukan mielipiteitä. Leila, ole hyvä. Mörkö 2. Vitsi, jota kukaan ei ymmärtänyt. Eka mikä tulee mieleen Mörkö 2, niin kaikki miljoonat YouTube-kommentit. Tuleeks Mörkö 3? Joo. Ei tule. Luvataan se, että Mörkö 3 ei ole tulossa. No, Mörkö 2 lähti siitä, että Mörkö 1 jälkeen totta kai oli, pidettiin vähän taukoa siinä. Ja jatkettiin kuitenkin seuraavana vuonna sitä siinä alettiin tekemään, niin... Se oli musta enemmän tämmönen synkempi ja omasta mielestä pelottavampi kuin tämä Mörkö 1. Mä en muista Mörkö 2 yhtään mitään. En siis yhtään mitään. Siis mä muistan, että Elmo halusi tehdä sitä semmosen niinku parodia jatko-osa, mutta kukaan ei ole tajunnut tähän mennessä, että se on parodia jatko-osa. Nähän oli, Paula oli kuollut oikeasti ja Iisa oli, tai Liisa, oli joutunut mielisairaalaan. Ja sitten Henna ja Tiina lähti niinku kahdestaan selvittelemään tätä Mörön mysteeriä. Sitä oli hauska tehdä siksi, koska mun hahmo oli sikupää. Mielestäni Mörkö 2 meni oikeastaan aika samalla tulilla kuin se Mörkö 1. Että tavallaan jos me Mörkö 1 niin kehitettiin, niin me vettiin sillä lopuun niin moodilla tavallaan se Mörkö 2. Siitä olisi tullut tosi hyvä niin kokonaisuutena. Meillä tuli kans ihan hirveä kirkkuva tässä loppu ja sitten, koska se sisältyi tähän niin läppään, että se ei ole hyvä, niin siitä ei voinut sitä tehdä kauhean hyvää, mikä oli musta vähän harmi, koska siitä meni monta semmoista kohtausta vähän hukkaa mun mielestä. Esim. Veeralla ja Tuulilla oli ihan sellaisia kivoja kohtauksia siellä. Se on se semmonen meidän ehkä semmonen tosi vähälle huomiolle jäänyt. Tai ei se oikeastaan haittaakaan, kun se ei ole sillä mitenkään kauhean riikaa. Mörkö 2, se on lyhyt ja ytimekäs. Ei muuta. Mun mielestä Mörkö 2 on typerä, mutta... Tai se oli semmonen jatko-osa, joka ehkä piti tehdä kans ja semmonen niinku vitsi, mutta... Se on niinku hyvin tehty vitsi. No, Mörkö 2, se on hyvä leffa, tosi hyvä. Jeps, mä pähin vaan tuon pois. No niin, seuraavaksi on luvassa tämä extra kategoria, joka me hiukan myöhään laitettiin tuonne äänestykseen, mutta se keräsi kuitenkin ihan kivasti ääniä. 17 äänestäjää päättivät tämän puustus- ja maskeerauskategorian, joka oli tällä kertaa hiukan yhdistetty. Ja kolmen kärki, eli ehdokkaiksi, pääsivät Tuuli Kankaala vampyyrin roolista elokuvassa Asemanlaisten Halloween, Saaraja eli Rautio elokuvasta Jäärouva, jossa he maskeerasivat Jäärouvan, ja Eeva Mattila, Loistava kummitusasu elokuvassa Halloween. Ja voittaja on... Jännitys tiivistyy käsin koskeltavaksi. Saaraja Elli Rautio elokuvasta Jäärouva. Eeva, ole täällä. Yes. Elmo, olen liikuttunut. Niin, sisareni voitti, että mä katsoin. Siisti juttu. Hyvää iltaa, Oskarina Kaalanmäki. Ja nyt tämän kerran voittajaksi, tai siis tämän palkinnon jaamme lavastuksesta. Elikkä ehdokkaana ovat Iisa ja Eeva, ehdoksi Jäärouvaa. Ja asemakoulun oppilaat.
Niinpä. Mistä toi kuusi on tänne tullut? Niin. Sekä työryhmä Halloweenissa kaikki. Tukijoita. Etupäässä haluaisin kiittää äitiä, koska suuri osa näistä tavaroista, millä Tuutikin mökkiä rakennettiin, oli äitin. Tämmösen estetiikan ja kauniin ympäristön tuottaminen on meikäläisille ominainen juttu. Itse esiin ja ympäristöä sitten sovii. Paitsi Tuutikkina se oli ihan luontevaa. Mä ymmärrän, miksi me voitettiin tämä, ja mä oon itsekin työhön kyllä tyytyväinen. Kiitos kaikille äänestäneille. Kiitos. Joulutarinaa lähdettiin tekemään silleen hupailu mielessä, hyvin kokeellisesti. Ja vähän silleen, niin kuin, ei otettu sitä ollenkaan vakavasti, koska Elmo oli sanonut, että me ei osata olla hauskoja, että ei tehdä komediaa, niin sit se oli semmoinen niin kuin kokeilu, että miten se voisi ehkä toimia. Joulutarina on semmoinen sopia ja hauska. Joulutarina oli hauska tehdä ja se on hauska elokuva ja meillä oli pienet roolit, niin oli tosi helppo. Joulutarinassa mä tykkäsin, koska se oli tavallaan niinku semmoinen mun ensimmäinen vähän ennäs isompi rooli tai semmoinen. Siinä meillä on niin high-tech osaamista, kun me tuota kikkaillaan niiden semmoisten klippien kanssa, että joku häviää kuvasta ja joku tulee kuvaa. Ja sitä oli kiva tehdä, vaikka ei ollut itse siinä silleen kauhean isossa roolissa tai paljon ollenkaan roolissa. Mä tykkään joulutarinasta silleen, että vaikka se onkin semmoinen niin kuin, vähän niin kuin mörkökin, semmoinen hellyttävä sähellys, niin siitä tulee mulle joulufiilis. Joulutarina on musta aivan ihana. Se on ehkä yksi meidän parhaista. Mun mielestä se on jotenkin semmoinen, että siellä on tosi paljon inside-juttuja ja se oli tosi kiva tehdä ja se oli niin semmoinen, että niin kuin naurattiin koko ajan, oli kiva. Ja mun mielestä ihmisten pitäisi katsoa sitä enemmän. No niin, seuraava kategoria on... Tuuli, mikä on seuraava kategoria? Se on suurin kehitys. Ja sen jakaa... Iisa. Mä nyt vilauttelen. Iisa, tulee jakava palkinto. Nami. No niin, ja tässä vaiheessa iltaa meillä onkin vuorossa edistyneimmän näyttelijän, tai tarkemmin sanottuna suurimman kehityksen saavuttaneen näyttelijän palkitseminen. Mehän ollaan aloitettu hyvin pieninä tyttösinä täällä ja poikasina, untuvikkoina. Ja tosiaan, kun teatterista siirrytään valkokankaille, niin onhan se nyt aivan erilaista hommaa. Ja faniemme ja meidän itsemme punnitsemina nyt olemme päättäneet, että ehdokkaina ovat... Tiia Lippo, Paula Freeman ja Eeva Mattila. Ja äänestys kertoo meille, että voittaja on...
Haluan kiittää kaikkia heitä, jotka ovat auttaneet minua kehittymään elämässäni edes jonkin verran ja saavuttamaan tämän kunnian. Ja haluan kiittää myös mahtavia kilpakumppaneita, jotka tukivat minua äsken vaikeilla hetkillä, kun odotimme piinaavasti. Kiitos. Lottikö näin? Otappa sieltä joku. Ja olemme päässeet kaalamme puoliväliin melkein jännittävimpään palkintoon, eli nyt palkitaan paras ura. Ja uraahan täällä ovat luoneet kaikki omalla sarallaan ja minkä verran tahansa, mutta noin. Ehdokkaina ovat. Tuuli Kankaala, Iisa Mäkipaaso ja Veera Koskela. Ja voittaja on. Tämä on nyt tosiaankin tämmönen niinku hieno käännekohta mun elämässä, koska nyt mä voin niinku ihan levollisin mielin, musta voi tulla semmonen 17-vuotias lestateini äiti, joka ei enää koskaan tuu kattomaan ulos musta kuin omaan kämpän ikkunasta, kun mä oon mun elämässä niinku saavuttanut jotakin. Mä haluan kiittää mun perhettä ja muita läheisiä ja jotka ymmärtää, kun se on välillä vähän kiireistä elämää, kun pitää luoda tätä uraa näin ankarasti. Ja nyt mä voin sitten ihan rauhassa jämähtää ja jumittaa paikalle koko loppuelämäksi. Kiitos teille. Ja haluan kilistellä. Muumeissakin taikatalvi on yksi mun lemppareista. Se tunnelma on niin semmonen jotenkin hyytävän mystinen. Mä muistan, että mä vastustin eka ihan täysin tehdä jäärä, mutta se oli ihan paska idea. Mä en halunnut tehdä sitä, se oli ihan tyhmä. Se, me ei tykätty siitä tarinan juonesta eikä oikein saatu kiinni mistään ideasta. Ja mutta sitten kun se tarina alkoi ottaa vähän sellaista omanlaisempaa muotoaan ja saatiin vähän kiinni se Elmo ajatus, niin kyllä se sitten lähti sillä tavalla. Oh, siis Jarvo oli semmonen, missä mä mentiin ekan kerran niin tekemään sitä viikonlopuksi johonkin. Ja sitten no siellä tuli niin ensimmäistä kertaa, kun me tehdään niin oikeasti elokuvaa, eikä me vaan niin kuvailla joskus. Jarvon teko niin oli se viikonloppu aika raskas, koska oli viikonloppu aikaa kuvata ja oli tosi kylmä ulkona ja sisällä oli kylmä. Mutta se oli tosi hauskaa, koska se oli semmoinen vahva yhteishenki ja oli paljon sellaista loppuaikaa varsinkin mulla. Ja sai vaan hengätä siellä talossa ja oli semmoinen tekemisen meininki koko ajan päällä silti. Lavastaminen oli ihan mielenkiintoista. Oli ihan niin kuin Iisan kanssa niin kuin väppätä sitä Tuutikin kammaria, koska sai hirveästi niin kuin käyttää semmoista vähän niin kuin luovuutta ja nikkarointitaitoja ja hasarojen nauloja. Ja Jarrova on mun lempparina ja elokuvista. Tuuli on tosi hyvä siinä. Onko mä tunnen semmoisen vähän Iidon oikeassakin elämässä. Siihen oli silleen jännä siihen upota siihen rooliin. Silleen niinku, että niinku jos siihen olisi halunnut oikein kunnolla samaistua ja niinku vapaa-ajallakin ojota siihen Iidon psyykkeeseen, niin
Mä istusin varmaan nyt jossakin tuolla pihalla ja tuijottelisin jotakin lumipaakkoja ja tökkisin niitä tälleen. Joo, siis Iisan roolihan tuulikkina oli musta oikeesti aivan älyttömän loistava. Se oli semmonen niin semmonen mystinen ja semmonen oikein semmonen oikeanlainen, että Iisa oli melkein kuin tehty siihen rooliin. Toisaalta se, että mulla oli kuumetta ja mä olin vähän silleen sekaisin, niin ehkä se oli ihan hyvä lisää siihen hahmoon. Tai sopii siihen rooliin ainakin, että ei tarvitse olla kauhean skarppi ja semmonen terävä, sai olla vähän semmonen utuinen. Se oli sillä kuvatessa se oli semmonen niinku ihan iloinen ja hauska, mutta jälkeenpäin kun mä katsoin sen, mä alkoin ahdistaa jotenkin vaan kauhean, että se olisi niinku sitä onnistunut elokuva. Mun mielestä se on niinku silleen niinku kaunis ja ehjä niinku se yksissään niinku se tarinakin siinä. En mä tiedä, onko se ehkä ekaa juttu. On se. On se eka juttu, mihin mä oon silleen kunnolla tyytyväinen noista meidän elokuvista. Jaro vaan tavallaan just mitä niinku Tiiakin sanoi, että tavallaan silloin kuvatessa oli aika hauskaa ja se oli vähän semmoista läppää muutenkin aina nämä meidän kuvassa, mutta jälkeenpäin se oikeasti tavallaan silleen jämähtää aika syvälle. Tai silleen varsinkin sitten siinä lopussa, mä sitten varsinkin jälkeenpäin kun siihen lisättiin se omistus sen joku kuolleen Elmon Iiden muistolle. Niin tavallaan silleen, jos mä näkisin siitä joskus painajaista esim. Se olisi varmaan yksi mun elämän pahimmista painajaista. Hei taas. Koska Eeva ei ole täällä tänään, niin minä jaan nyt tämän parhaan kuvauksen Oscarin ja palkinnon, jonka otan tietysti itselleni, koska olen kuvannut kaikki nämä elokuvat. Meillä ei pitänyt tulla tällaista tilannetta, että itselleen pitää palkinto jakaa, mutta olen totta kai hyvin kiinnostunut siitä, että minkä yleisö on valinnut meidän parhaiten kuvatuksi elokuvaksi. Ehdokkaat ovat... Mörkö ykkönen, Jäärouva ja Aseman lasten Halloween. Ja voittaja on... Niin kuin kukaan ei sitä tietäisi... Hallo... Ei kun Jäärouva. Ei todellakaan tätä kuulla! Jäärouva. Juu, Paula, käypä täällä. No minä käyn siellä. Mä oon tässä ajatellut, että niin silleen me ollaan niin ajatellut, että kun sä aina kuolet, joka paikassa, aina, koko ajan, ja yleensä vielä ensimmäisenä, vaikka muutkin kuolis. Ja sä teet sen silleen tosi sympaattisesti ja kaikki aina harmittaa tosi paljon. Ja totta. Kaikki ne YouTube-kommentitkin, että kaikki on ihan järkyttäneitä aina, kun sä kuolet. Niin. Sä oot niin urhoollinen. Mä enkä nähnytkään. Ja sä urhoollisesti silti aina käyt täällä ja aina vaan syöksyt päällä uuteen kuolemaan. Niin. Mä ajattelin antaa ihan sulle tämmönen parhaan kuolijan tsemppi palkin. Kiitos. Teekö, mä oon myös ajatellut, että mitä me laskettiin, sä oot tappanut 8 ihmistä ja ollut osana 1/4 ihmisen kuolemaa. Me päätettiin antaa sulle tämmönen syöpäpallero sulle. Kiitos. Hyvää taas iltaa tästä Oscarin Gaalan väki. Nytten tähän aikaan illasta on tullut aika jakaa tämmönen paras leikkaus, että mikä elokuva on leikattu parhaiten ja tehty muokattu parhaimmaksi ja sulavalinjaisimmaksi. Joten tämän palkinnon ehdokkaana saajana ovat Mörkö 2, Jäärouva ja Asemanlasten Halloween. Nyt voit sanoa se voittaja. Voittaja on... Asemanlasten Halloween! Piiristä tuo. Hey, the time of my life.
hyvät katsojat. Jaetaan parhaan käsikirjoituksen palkinto. Ja käsikirjoittujiahan meillä on runsain määrin tässä suuressa ryhmässä. Ja ehdokkaina käsikirjoituspalkinnon voittajiksi ovat Mörkö, Jäärouva ja Aseman lasten Halloween. Ja voittaja on... Jäärouva siis suomeksi. Sori, tässä hengittää. Halloween-elokuvantako lähettiin silleen hehkuttamaan, kuinka hieno juhla Halloween on. Sai pukkeutua Halloween-juttuihin ja koristella oikein laittaa överiksi Halloweenin kanssa. Halloween oli ihan jännä siinä mielessä tehdä, koska edellinen, mikä me oltiin tehty siellä samassa paikassa, oli Jäärouva. Ja se oli semmoinen tosi iso operaatio. Me oltiin mennyt sinne kuvaamaan Jäärouvaa ja nyt me vaan niinku kävästiin tuolla parina päivänä ja se oli sitten siinä. Mutta se oli niinku torstaina ja perjantaina koulun jälkeen, että se oli vähän väsyttävä ja sitten me piti kuvata aivan kauhealla tempolla niitä, mutta... Kuvaukset oli tosi väsyttävät. Oli ollut siis koulussa, ensiksi mennyt 8 kouluun ja sitten vielä piti illalla olla myöhään puoleen yöhön asti siellä kuvauspaikalla. Niin... Just silleen, että on kotona ehtinyt käydä ehkä puoli tuntia, niin heti lähtee sinne homeen mökkiin värjöttelemään. Niin oli se niinku silleen rankkaa, mutta tätä noin... Silti se oli tosi hauskaa. Joka esiinny siinä elokuvassa varmaan eniten, tai se on niinku se päärooli mulla siinä, niin en ollut valmistautunut siihen niinku silleen mitenkään. Musta oli jotenkin tosi kiva olla zombi, koska se oli kauhean kiva se meikki, koska mä saatoin näyttää niin rumalta ja niin tyhmältä kuin mä halusin. Ja silti mä saattoin vaan syyttää, että se meikki on niin kauhea, että mä oon niinku se saanut näyttämään sen. Halloween oli ihan hauska tehdä, se on muutenkin semmonen aika läppä. Ja siinä Eeva on ekaa kertaa semmosessa niinku isommassa roolissa ja se on mun mielestä ihan kiva. Koska se veti hyvin. Halloweenissa mä en ollut kuin yhtenä iltana, kun kuvattiin, mulla oli menoa. Niin oli aika kiire, mutta olikin vaan, koska se oli syö paljon ja oli kaikkia hyviä ruokia. Ja siis mä en ole nähnyt sitä elokuvaa, mutta varmaan aivan hyvä. No mun mielestä Halloween on kumminkin niinku... Mä tykkään tosi paljon, mä en tykkää sitä kumminkaan yhtä paljon kuin joulutarinasta. Se on semmonen ihan kiva, mutta ei kumminkaan kaikkein paljon. Pelkästään niille inside-juttuille, mitä aina syntyy, kun kuvataan, niin pelkästään ne nauratti siinä. Että en tiedä, naurattaako se leffa oikeasti ketään muuta, mutta ainakin meitä, eikä se ole niinku tärkeintä sitten. Halloween onnistui mun mielestä ihan hyvin. Siinä oli semmoista inspiroimisen varaa. Ja niinku se tilannekomiikka onkin just paras sen, että ei jos Elmo on kirjoittanut jonkun todella hyvän vitsin sinne ja sit se ei toimikaan käytännössä, niin se voi vaihtaa pois ja sit siihen monesti tuli tilalle ihan automaattisesti joku toinen. Mun mielipide Halloween-elokuvasta on kyllä erittäin positiivinen. Mä tykkään siitä. Se on jotenkin semmonen hauska. Se kulkee tosi silleen nopeatempoisesti se tarina, mikä on vähän uutta meille. Siinä on paljon semmoista tunnelmointia. Jotenkin siitä näkyy se, että meillä oli oikeasti hauskaa, kun me sitä kuvattiin. Ja siitä muutenkin, siitä tuli oikeasti semmoinen kuin suunniteltiin. Ei mä saa syödä palveluista. Elikäs nyt on tullut aika jakaa parhaan sivuosan palkinto. Ja ehdokkaina meillä ovat Leena Äläsen Mörkö-elokuvasta. Iisa Mäkipaaso Jäärouvasta. Olin täysin harmiton. Huomaan, että pitää
tiedät lyhdystäni? Sen on tarkoitus herättää toivoa pimeydessä, kun möröt kiusaavat. Sä et vastannut. Ja Eeva Mattila, aseman lasten hallinnassa. Iisa! Pian nyt sitä ovia, et sä mitään kuolemassa ole! Ja voittaja on... Jänskättää ihan. Iisa Mäki-Paaso! Is this even real? Yllätyin, hirveästi! Haluan sydämellisesti kiittää kaikkia, että olette arvostanut tätä mun roolisuoritusta. Myöskin sivurooleissa, päärooleissahan mä yleensä oon, mutta sen kerran kun jouduin sivurooliin, totta kai mä nyt kultaa sain sitten siitäkin, että itse asiassa nautin siitä hyvin paljon, että sain kerrankin levätä, muutenkin olin niin kuumeessa ja pärisin kuvausten ajan, niin kyllä mä siitä tykkäsin. Ja sitten erityisesti haluaisin kiittää äitiä, koska mun elämässä hyvin varhaisessa vaiheessa mut on totutettu siihen, että mä en oo aina pääroolissa, mä oikeastaan aika sivuroolissa mun elämässä. Joten tää oli mulle hyvin luonnollista ja tää oli hyvin kaunis prosessi tehdä tätä roolia. Mä ihan liikutun tässä nyt kyllä. Haluan kiittää. Hyvää iltaa täältä Oskariina Kaalasta vuodelta 2013. Tänä iltana jaamme parhaan pääosan näyttelijän palkinnon. Aseman lapsista ehdokkaiksi on äänestetty. Veera Koskela, mörköroolistaan. Mä en tarvi teitä eikä sitä ryyppäävää ämmää. Mä vihaan sua! Mulla on ympärillä sellaisia ihmisiä, jotka oikeesti välittää musta. Vihaan sua. Tuuli Kankaala, jääroolistaan. Kuva aikoo antaa sen mennä. Se haluaa mut. Ja Iisa Mäki-Paaso Halloween elokuvasta. Ja voittaja on... Mä en nyt kyllä yhtään tiedä mitä mä sanoisin tähän, kun alkaa oikeesti pissa nousta päähän kohistan niin urakalla, että korvissa jo suhisee. Juu, tosiaan, mutta... Kiitos ihan mahdottomasti kaikille mua äänestäneille ihmisille ja näitä varmaan tosissaan tarvii kyllä näitä joulupalloja. Tulee ihan käyttöön, kun meillä on näitä kissoja, jotka niinku riehuu ympäri kämppää, että niitä tulee kulumaan. Kiitos. No niin, sitten onkin illan finaalin aika, eli aseman lasten paras elokuva ikinä.
on nyt ollut äänestyksen alla ja kyllähän siitä tiukkaa tuli, nimittäin vielä tänä aamuna tilanne oli tasan kahden kärkiehdokkaan kohdalta ja me ratkaistiin se sitten ihan omalla päätöksellä, että kumpi sen sitten loppujen lopuksi voittaa, mutta sehän tarkoittaa sitä, että meidän tasomme on aika kova, koska meidän 117 äänestäjästä niin 40 oli sitä mieltä, että nämä kaksi kärkiehdokasta olivat niinku tasoissa parhaat. Ehdokkaat, eli kolme eniten ääniä saanutta elokuvaa ovat. Kaikki alkaa sitä maanantaina. Nyt on lama, eikä nyt sun pitää mitään viikkoa. Hoksasitteko muuta, että tässä on jotakin aika tuttua? Sun ei olisi pitänyt tuoda meitä tänne alun perin. Saamaan aseman lasten paras elokuva ikinä, joka on siis Jääroua. Mä voisin varmaan laittaa tän kameran pois. Hei, hei. Mulla on myös glitterpallo. Joo, mutta mä sain kuolemassa. Saatte katsoa itseänne siitä. No mä saan olla kehittynä.